poikiminen, eli valitsen sen eläimen. Ja täällä löytyy poikiminen, painike ylhäällä. Saanko lisätä tässä vaiheessa? Joo. Eli tuossa nyt kannattaa, jos on, etenkin jos on niin pitkä eläinlista, niin tarkistaa, että sille ei ole valittuna useampia eläimiä, koska nyt on tullut kysymyksiä, että kun ei saa tallennettua poikimista, kun se ei aktivoidu se poikiminen nappi. Ja sitten olen huomannut, että se on sen takia, että sinne olikin jostain syystä jäänyt joku valinta, edellinen valintavoima, eli siellä on useampi eläin valittuna. Eli menee ensin siihen ylös painamaan rastit pois ja sitten valitsee ja tallennus. Mutta sitten jos on joku ryhmätoimenpide, niin sitten tietysti valitaan useampi. Joo, se on niin kuin ainut tämä poikiminen ei onnistu ryhmätoimenpiteenä, mutta kaikki muuthan onnistuu. Joo. Sitten mennään tähän poikimiseen, eli valitaan eläin, valitaan sille poikiminen. Sitten valitaan karitsoiden syntymäpäivä ja valitaan isäpässi. Täällä tulee lista auki, kun tuosta nuolesta tai linnunnokasta painaa. Otetaan nyt vaikka tuo Valentino sille isäksi. Ja sitten täällä on tämmöiset uudet emohoitopisteet. Voi täyttää tai voi jättää tyhjäksi, mutta suosittelen kyllä käyttämään. Eli onko annettu synnytysapua? Onko hoitanut hyvin karitsat? Ja mites karitsat sitten, onko ne elinvoimaisia, tarvitseeko niitä auttaa vai onko ne hitaita tai onko ne reippaita ja nimeä hyvin. Ja sitten näiden perusteella saadaan tämmöiset hoitopisteet ja ne tallentuu tämän eläimen tietoihin, eli tämän uuhen. Sitten jos haluaa laittaa jonkun kommentin tähän poikimiseen liittyen, niin voi laittaa vaikka että meni. Kun toisaan vähäistä apua, niin laitetaan vaikka että isot karitsat tai jotain tällaista selostusta, mitä nyt sitten kokee tarpeelliseksi. Eli on tarkoitus, että tätä voi käyttää semmoisena niin kuin muistivihkonakin, ettei tarvitse erikseen kirjoittaa sitten mihinkään paperille tai kansioon tai vihkoon, vaan voi niitä tietoja tännekin laittaa sitten muistiin. Sitten otetaan tälle nyt 3 karitsaa, niin saadaan näytettyä tämä. Eli tuosta lisäkaritsa voi lisätä niitä niin monta kuin sitten on syntynyt. Ja sitten valitaan karitsan sukupuoli, onko se elossa vai kuollut. Valitaan EU-numero. Mä en tiedä, mitä täällä on käytössä, mutta otetaan nyt tästä jotain. Tämä on tämä demoversio. Ja sitten tässä on olemassa ne lyhytkorvanumerot, jos niitä on, mutta voihan tilata merkkejä, joissa ei ole lyhytkorvanumeroita, niin se voi olla myös tyhjä. Sitten voi laittaa nimen. Laitetaan tämä nyt vaikka Heikki. Sitten väri täältä luettelosta löytyy. Ja tässä voi liikkua tällä hiirellä tai sitten tuolla esknäppäimen siitä vähän alaspäin. No mikä tämän nimi on? Tapulaattori? Shifti? Tapulaattori. Joo. Ja sieltä sitten käyttötapa, onko keinoruokintaa ja sitten paino. Annan nyt vähän isompi, kun mä kirjoitin, että isot karitsat. Sitten jos haluaa, voi karitsalle antaa oman kommentin, mutta mä en nyt tälle laita. Mutta täällä on tämmöinen kommentti vielä mahdollinen. Ja sitten laitetaan nyt tähän, että tämä toinen on ollut uuhia elossa ja valitaan sille numero.
Ja tota, laitetaan se nyt helmikuun, helmikuu. Ja sitten väri. Ja tota, lisävärejä, jos on. Ja sitten käyttö. Tämä menisi vaikka jalostukseen. Ja ei ole keino ruokittu. Tai onko, niin jos on, niin laitetaan, että on. Ja sitten paino. Ja sitten voi laittaa kommentteja, jos haluaa. Ja sitten täytyy nyt tuo ruutu piilottaa tuolta. Tässä mä laitan tämän viimeisen, että tämä olisi kuollut. Ja sitten miksi se on kuollut, voi laittaa. Ja tota, sitten päivä, että onko se silloin karitsointihetkellä kuollut, tai siis poikimishetkellä kuollut, vai onko siinä jotain, onko se elänyt muutaman päivän. Laitetaan nyt tuo sama kuin tuo syntymäpäivä. Tuliko se siellä? Nyt on varmaan hyvä muistuttaa, että se tukiehtot muuttuu, että on nyt 3 kuukautta vaan se poikimisilmoituksen rekisteröintiaika, ei puoli kyllä. Vuotta enää. Et nyt pitää laittaa kyllä nopeammin heti ne. Mä melkein, tota, jos nyt saisi silleen suositella, niin ehdottaisin, että laittaisi heti siinä jos merkitään lampaita vaikka 3 päivän iässä, niin laittaisi sen sitten heti saman tien, niin se helpottaisi aika paljon. Tai sitten, että olisi joku systeemi, että vaikka niinku kerran viikossa pitäisi semmoisen tallennuspäivän tai jotain, että sitten se ei olisi niin työlästä, että sitten jos on monta karitsointia ja odottaa muutaman kuukauden, niin se voi olla aika työläs se karitsointien tallennus.